Hirvi. Juomatehtissä, että hän on poikain parhaat. Ömenä söyre. Elikäs pitäisi olla kirpiä omena limonaados. Noin sieltä auki. Tuota tulee ihan aito ömenä tuoksahdus. No niin, sitten maistamaan. Oi, oi, oi. Tekipäs se höpyä. Joo, tuossa on tommonen mukava kirpsakkuus. Voisi olla ehkä vieläkin kirpsakkaampi minun makun yhtälölle, mutta niin, tämäkin voi olla kyllä joillekin vauvasuille liikaa jo. Joo, omenan maku tuota ihan hyvinkin tulee ja tuota oikein mukava raikas kirpsakkuuskin tuossa. Annethan tälle arvosanaksi 4/5. Noniin, olokahan immeisiksi. Se on morjes.